sitten takaverin tänne. Saman tien ottaa kulman ja overhook täältä näin. Sitten nappaatte tän overhookin. Tehkää silleen, että heti kun tulee tää kulma ja ottaa se, niin painaa se oikein tiukkaa tänne näin alas. Näin. Okei? Okay? Antaa heti tuolta noin kaavuksen toiselle kädelle. Sen jälkeen lähdetään nostaa toista. Okei? Okay? Vähän kuin hakee sweepia, mutta ei oteta kiinni kädestä. Eli idea ei ole se, että se lähdetään sweepaamaan, vaan se, että me saadaan toisen lantio nousee ylös ja pää tulee alas. Okei? Okay? Niin vähän niinku hämää sitä sweepia. Heti kun se tulee toho, otetaan kiinni ja otetaan jalat ulos. Näin. Ja sit tullaan tähän ja haetaan ristikuristus. Okei? Okay? Eli pois olla, että tulee tuolta. Näin. Kyynärpää kohti kattoa. Pyöräyttää sen ympäri. Ja sit saman tien painetta tänne overhookkiin. Avaa kauluksen. Ote kiinni. Hakee vähän sweepia, jotta kaveri pää tulisi alas. Ettei ole pitkä matka hakea tätä toista kaulusta. Nyt kun hakee sen otteen, niin tää jalka täältä näin tulee saman tien ulos. Ja toinen siirtyy tänne näin eteen. Pää tänne lähelle. Jalka yli. Ja hakee täältä näin ristikuristuksen. Tästä on variaatio, että hakee tän käden näin päin, okei? Okay? Mutta se on, siis rehellisesti tää on ihan sairaan vaikea saada tätä otetta tänne näin. Niin mä ehkä suosisin, että hakee ton noin ennemmin. Okei, okay, kokeillaan. Tekee ton pretzel gripin. Haetaan giljotiini käsin välissä. Niin peukalot kiinni etusormissa, okei? Okay? Ei mitään tämmösiä näin. Okay, peukalot on kiinni. Käsi, joka kuristaa kämmen selkä ylöspäin. Okei? Okay. Kämmen selkä ylöspäin. Kiristävä käsi on kainalossa. Tulee alakautta. Näin. Ja nappaa kiinni. Tulee tämmöset otteet. Näin. Näkeeskö? Yksi. Näin. Ja tää on nimenomaan siihen, että kun on käsi välissä, giljotiini. Eli lähtee taas täältä näin, että on painetta tänne kaverin hartiaan. Ja nyt ei tarvii napata kiinni tuolta kauluksesta, eikä omasta kaulukset, eikä mistään, vaan ihan tässä näin. Okei? Okay. Nyt sama juttu. Nyt olisi niinku, jos kaverilla on pää tässä pystyssä, niin tää niinku matkaa pitkä täältä kurottaa tonne, niin sen takia painetta hartialle lähtee tulee alas ja tulee itse kyynärpään varaa ja nostaa tuolta noin, jotta se kaverin pää tulee alas. Eiks niin? On niinku lyhyempi matka nappaa se. Näin, kiinni ja sen jälkeen sama juttu tähän. Ja nyt, katsokaa, tää ei oo... Tää ei oo ok, et vetää itsensä tänne näin ja et niskaa näkyy tässä näin. Tää ei ollenkaan hyvä, vaan ootte ihan tälleen näin kiinni. Eli super lähellä. Ei yhtään tällaista, että yrittää niinku venyttää itteensä kauemmas siinä. Okay. Kaikki vaan lähelle ja tiukkaa kiinni. Täältä okay, hakee nosto. Näin ja sitten vähän näin lähelle. Ihan vähän se voi kiertää sitä. Okei, okay. Kokeillaan. Näin, taas hala. Näihin seuraaviin hyökkäyksiin voi, jos haluaa, niin käyttää tuolta. Oma kaulus. Jotkut jopa pitää tätä lähempää. Tää ei oo mun mielestä hirveen hyvä. Niin jos on pakko ottaa kiinni, niin tuolta tai täältä. Kaikista paras yleensä se, että se oma, jos ei meinaa käyttää sitä kuristamista, niin sit vaan pitää sen tässä näin itellä. Taas tulee kyljittää ja alas, mutta nyt nappaa tuosta kaverin ranteesta kiinni. Näin. Ja tulee vähän nostoa. Ja sen jälkeen täältä näin. Tää jalka tulee tonne kaverin lonkan eteen. Näin. Ja kun se on tullut lonka eteen, niin toinen jalka tulee tänne päälle. Ja sit puristetaan näin. Reidet tiukkaa yhteen. Okei? Tässä ei saa olla löysänä nää, että toinen vaan pystyy nostamaan ylös. Oikein hyvä puristus näin. Okei? Ensimmäinen, niin painetaan vähän lantiota eteenpäin ja lähdetään kääntyä tälleen näin selälteen. Painetaan pois ja tuodaan jalka täältä näin läpi. Ja sitten laittaa niin hyvin kiinni kuin saa. Okei? Overhookki pois, siltaa ja sitten siirtää kaveri käden ristiin. Ja nyt tässä vaiheessa voi tehdä silleen myös, että toinen vähän prässää teitä kohti. Näin ja lähtee smässäämään niin kiinni. Tuosta noin oma polve edestä, toinen käsi sääriluusta ja sitten jalka tonne lonkalle. Ja nyt toinen prässää tänne ja lähtee kävelemään harteilla taakse, kunnes saa tämän käden suoraksi. Kun sen on saanut suoraksi, niin ottaa kulma tuolta noin kiinni ja sitten halaa täältä nää kaverin käden. Tai halaa tuolta noin oman polven. Totta kai jalka kanssa. Eli täältä nosto, jalka lonkalle, toinen selän puolelle. Kääntyy vähän itse takas selälteen, jalka läpi, siirtää ja tohon noin triangeli kiinni. Ja kakkosvaihtoehto vaan, jos käy silleen, että on täällä näin, lähtee nostaa jalka lonkalle, toinen tänne päälle. Ja nyt toinen sitoo tämän jalan tiukkaa kiinni tähän tunteen, että yrittää hakea
triangeli täältä näin. Ja vapaa käsi täältä näin irti, työntää kaveri kasvoista ja sitten tuo oman jalan täältä näin yli. Jos ei saa tuotua sitä jalkaa yli, niin tekee sillä tavalla, että tämä käsi työntää ja sitten vie sen vähän kauemmas ja sitten nappaa kiinni tuolta joko alakautta tai yläkautta ja vetää sen tähän näin eteen. Ja sen jälkeen overhookki pois, näin, ja heti tuonne ranteeseen kiinni, painaa sen tänne näin. Voi myös ottaa tuolta hihasta, potkaisee jalat suoraksi ja sitten lähtee nousemaan ylös. Ja sen jälkeen sitten se on sitä omoplatapeliä, että tekeekö omoplataa vai sweepia vai mitä ikinä sieltä tapahtuu. Okei, kokeillaan. Tekee silleen, että tekee ensiksi triangeli, sitten tekee omoplata, sitten sweepi tai lopetus.